Onko totta, että olet antanut minun yhdelle lähimmäiselle niin 5 euroa menekkoon? En ole kyllä yhtään varma. Saattaa olla. Mä saan semmosia ja mä tiedän, että tämä sillä alusmies ei kyllä sitä maksa, niin mä ajattelin, että mä maksan hänen puolestaan ja... Onko se sun kavereita? No se on Aha, no niin. Mutta mä maksan yleensä aina runsaan korokin, niin se on siinä nyt sitten kaikki. Kiitoksia hänen puolestaan. Kylläpä oli kovin ystävällistä. Me maksetaan yleensä aika ruhtinallinen korkoisin. Kuukaudessa talletuskorko on 5 senttiä, niin kyllä tää nyt niin lämmittää köyhän tangokuninkaan sydäntä kovasti. Mä ajattelin, että anna vähän enemmän kuin normaalisti. Kiitos vaan tosi paljon. Hyvää iltaa, Makravut. Toivon sitten, että kaikki ollaan tähän mukavasti ääntä mukaan. Huomaatte kyllä missä kohtaa. Missä tää suuria treila? Vanhan valan kapakassa Vuosaarissa yksin joka ilta. Kululaiturilta vitsin poiketarmon taloja. Puosu täyttää malloja. Takatuiman tuulen hiohoi. Jäyhän laulun kuulen hiohoi. Ennen oli miehet rautaa. Laivat oli puuta hiohoi. Puuta ovat miehet nyt ja laivat ovat rautaa hiohoi. Hiohoi. Ja onnetonta, merimiestä monta. Eken kulki merta hiohoi. Nähdä sai mies verta hiohoi. Ennen oli miehet rauta. Laivat oli puuta hiohoi. Puuta ovat miehet ja laivat ovat rauta hiohoi. Lisää, katsos vähän vielä kultapuri ja se ei lisää vaata kolmio. Meni meri harvoin tyyli Havanasta kurssiin, Rankoniin ja Kiinaan. Sortui riisiliinan kokkimme ja hakkelusta, ilman varoitusta. Teki kapteenista hiohoi, riitä sinä pistä hiohoi. Ennen oli miehet rautaa, laivat oli puuta hiohoi. Puuta ovat miehet nyt ja laivat ovat rautaa hiohoi. Hiohoi! Kyllä on tämän illan paras yleisö, täytyy tunnustaa. Tää on kuullut jonkun sanoa ennen silloin. Vanhan valan kapakassa Vuosaari istuu. Yksin istuu jälleen, ruokaystävälleen kuulijalleen ainoalle, olut haarikalle. Kaipa vanha jaksaa hioi, tilut vielä maksaa hioi. Ennen oli miehet rauta, laivat oli puuta hioi. Puuta ovat miehet nyt ja laivat ovat rautaa hiohoi. Hiohoi! Kiitoksia. Näin Väiski. Kerro. 5 euroa 5 senttiä köyhempi kuin veljensä. Arvopaperi takaisin josta muuta. Joo, et saa kyllä melko varmasti siltä mieheltä takaisin. Ei siinä